Tää on kyllä hulluinta, mitä mä oon ikin tehnyt. 25 metriä! 3, 2, 1! Se on pakkinen. Me voidaan ajaa koko ajan. Full speed, non stop, baby. Oikein hyvää huomenta, Saara täällä taas. Ja tänään lähdetään hyppään 24 metrin kartsaa, eli uutta Suomen ennätystä. Siitä hyvästä tilaa kanava ja tykkää videosta. Koitetaan saada 100 000 tilaa vuoden loppuun mennessä täyteen. Siihen tarvitaan joka ikisen teistä apua. Mä näen, että täällä on vielä paljon katsoja, ketä ei tilannut kanavaa, joten tilaa se kanava nyt. Kohta lähdetään, kello on vasta 7 aamulla. Mä oon aika väsynyt niin kuin näkyy, mutta ei se mitään. Kesän viimeisiä hyppyjä alkaa olla mennä aika kylmää. Jännittää sikana. Katsotaan uskallanko hyppää. Lähdetään katsoa mikä meininki. Let's go. Puuro naamariin eka ja sit lähdetään liikkeelle. Jotkut teistä on pyytänyt GoPro-vlogeja, niin nyt saatte rehellistä GoPro-vlogia pitkästä aikaa. Ei mitään kameroista, pelkkä GoPro. Sunnuntai aamu ja kello on edes 8 ja täällä ollaan liikkeellä. Mutta tällaista se on, tykkää videosta. 10 kun on liikeä täyteen tähän videoon sen takia, että on aika sairas meininki. Alkaa olla pikkasen kylmä ulkona jo, mutta silti mennään, vielä mennään. Huomenta, huomenta. Täytyykö tähän aikaan oikeesti lähteä hyppää kartsaa? Kai se täytyy. Varsinkin kun on ollut klubilla. Niin. Let's go. Oh. Ei. Se oli sit siin. Rip. Aijo tuhos sen tähän videolle. Nyt kyllä harvittaa. Pitkä matka. 4 tunnin matka edessä ja heti hajo spinneri. Tästä tulee pitkä matka. Terve. Tulee heti aamusta. Aa, tää oli pari kouria. Julius Branderi, sulla on tullut iso haaste ja kannattaa vaara. Skidi jännä pissa tähän väliin. Ihan kahvi vaan, ei muu. Tarjousta laittaa. Mikä se on? Siitä tuplaa. Tuplaa vai? Mä oon kyllä tuplan suurin ystävä, niin otetaan tää kerran. Oli niin hyvin myyty. Otetaan vähän klassik tuplaa, koska kun mikä klassik, kyllä te tiedätte päivän sana. Mä oon klassikäijä, ei freestyle tänään. Kiitos, kiitos. Meni lankaan. Vaan koska apsi. Täällä oltiin vuosi sitten, kun käytiin painan 2-2 Suomen enkka silloin. Niin sama mesto, tässä on itseasiassa nostalgia, justi fiilis. Yksi nokko, yksi Red Bulli ja kahvi, niin alkaa pikkuhiljaa heräilemään. Noin. Tää on Mandela-efekti. Tunti on, että ollaan perillä. Voi sanoa, että pikkasen meitä jännittää. Missä täällä me kudlaillaan, tiedät sä? Iso shoutout Ninolle tässä spinneristä. Tää helpottaa erittäin paljon jälleen kerran mun alaan. Kiitos Nino. Kyllä sä saatte vielä takaisin joku päivä. Täytyy kyllä sanoa siitä, että onneksi mä vedin siellä Norjaa. Siitä on itse asiassa tasaviikko jo. Viime sunnuntai meni 20. Se oli tosi helppo, niin ilman sitä mä varmaan olisi uskaltanut oikeesti lähteä tähän hommaan mukaan. 7 kusitauko täällä matkalla suunnilleen. Yksi tää tuntuu hyvältä. Käydään tsiikaa. Tuli tällaiselle sillalle, mikä on 30 metriä korkea. Onneksi tää ei oo se, mistä me hypätään, mutta ehkä joku päivä 30. En tiedä, en kyllä usko. Katsotaan toi 24 eka. 30 metriä spotti. Ei tänään, ei tänään. Tekee pahaa ihan edes kattoo. Me ollaan lähellä. Let's go! Uhuhu! Vesikauhu alkaa iskeä, eli tilaa Vesikauhu YouTubesta. Paras podcast Suomessa. Pelipaikalla ollaan ja voin sanoa, että toi näyttää aika isolta, kattokaa. Niin. No words. Huomenta. Hyvää huomenta. Tervetuloa kusiblogin pariin. Tuolta. Täytyy hyvin sukeltaa tosta pilarin. Joo, muistakaa. Tottakai depsäkkiä ennen kuin kukaan mitään hyppää. Ja. Ei oo todellista. Tääs on henki. Kannaks mä sit? Melkein täytyy. Sen täytyy varmaan heittää mut alas, kun mä varmaan muuta pysty. On tää aika korkea ja vielä pitäis mennä tuonne katolle. Tuolta noin. Terve! Depp-checkaus aika. Siellä on meidän depp-checkaajat. Muistakaa ihmiset aina depp-checkaa, niin kun hyppäätte. Turvallisuus ennen kaikkea, muistakaa se. Koitetaan saada myös mittaa, että paljon tää oikeesti korkea. Tää on 38. Tää on 25 tosta päältä. 25 tosta päältä. 25. Siellä jengi sukeltaa ja syvähän siellä on. Oush! Tää on oikeesti liukas. Ei puhelinkin löys. Sieltä vaan ihan rohkeasti. Sieltä tulla. Oi. Nyt oli tyylikäs lasku. Nyt lähdetään tekemään hulluin asia, mitä mä oon ikinä tehnyt. 25 metrin kartsa tuolta katon päältä. Jännittää ihan sairaasti. Kyllä mä oon valmistaa. Kyllä te tiedätte, se on pakko tehdä. Nyt ihmiset, tilokkaa kanava 100K vuoden loppuun mennessä. 10 000 likeä tälle videolle, koska tää on oikeasti aika hullu. Suomen enkkaa lähdetään tekemään uudestaan. Kyllä täällä on sukellettu. Täällä ollaan valmistauduttu. Lähdetään vetää. Vaatteiden vaihto. 25 metriä! Tää on kyllä hulluita, mitä mä oon ikin tehnyt. Pelottaa ihan sikana, mut kyllä on jotenkin hyvä fiilis. Täällä on niin hyvä jengi mukana, niin kyllä se on hyvä vetää. Äijä valmis. Äijä valmis. Täällä on kyllä kylmää. Se on kyllä paha, mutta ei oo midis. 25 metriä. Let's go, se on pakko tehdä. Muista tykkää tilaa. Let's go. 3, 2, 1! Se on pakko tehdä. Full speed, non stop, baby. Full speed, non stop.
mikä pamau! 25 metriä! Meikä tuntu vähän maassa, mutta ei pahasti. Tää on kylmä. Vitsi, palolaita! En suosittele. Tää on varmoja meille, me tehdään näitä ammattilaisille. Sukellettiin ja meillä on tuolla suppilaudat ja kaikki alhaalla. Nykäne! Mä en missä sano mitään muuta kuin 25! Vitsi toi tuntui sairaalta. Vitsi toi tuntui pitkältä toi ilma-aika. Toi oli sairaalta, mitä mä oon ikinä tehnyt. Pistä nyt tohon käteen. Kyllä niinku. Tää oli kiitos. Kiitos. Kaks femman jälkeen kyllä voi tulla kylpytakin suoraan syömään. Eikö se oo ihan ok nyt? Se on ihan ok. Kyllä muuten maistuu ruoka tän jälkeen. Tuntuu muuten aika hyvältä. Tää on kebab ranskalaisilta. Ihan perinteinen. Haittaako se, että mulla on vaan kylpytakki, kun mä olin vähän uimassa? Ei haittaa mitään. Okei, täällä on hyvä meininki. Jengi on kyllä tyylikkään täällä safkaamassa. Tykkää. On mun ihan rehellisen näköinen pizza. On ihan rehellisen näköinen. Rehellisen näköisiä äijiäkin täällä. Nyt safkata ansaitusti. No niin, nyt noi tyhmät lähtee, niin moi. Hölmö. Niin olikin. Näin oli mano. Oikein hyvä huomenta, meikälän on just herännyt, mut eilen painettiin 25 metrin kartsat, uudet Suomen ennätykset. Siitä hyvästä tilakanava. Painetaan 100K täyteen vuoden loppuun mennessä. Mä tiedän, tää on hullu tavoite. Tehdään tää yhdessä. Kerro kans kavereille, että tilakanava, jos haluat auttaa mua tässä tavoitteessa. Ja totta kai tykkää videosta 10 000 tykkäystä uuden Suomen ennätyksen kunniaksi täyteen. Valitettavasti kuvannut jo hirveästi eilen, koska ensinnäkin ennen hyppyä mä jännitti niin sairaasti. Ja hypyn jälkeen mä olin vaan niin helpottunut ja niin innoissaan, että jotenkin ei tullut silloinkaan kuvattua. Niin mä ajattelin nyt vähän avaa tätä eilistä meininkiä tähän. Jos ollaan rehellisiä, niin oli näin lähellä, että mä en olisi edes hypännyt sitä hyppyä. Mä oikeasti pelotti tosi paljon, siellä oli niin kylmä, välillä sato. Siellä ylhäällä tuuli ihan sairaasti, vesi oli kylmää. Epe paino sieltä 360 kaarsta sieltä 25, niin sen jälkeen mä sain konfidenssi. Sitten mä en kyllä enää miettinyt yhtään. Sitten lähdettiin painaa, mutta mä en suosittele kenenkään koittaa tätä perässä, koska näitä on treenattu oikeastaan paljon. Että ikinä vetään tämmösiä isompia hyppyjä, niin pitäkää huoli, että olette sukeltanut pojat hyvin ja pitäkää huoli, että on jengit valmiin tulee niin pelastaan teet, jos tarvii. Näissä korkeuksissa kumminkin on riskit jo olemassa. Ja jos ollaan rehellisiä, niin kyllä toi sattui mua eniten niin onnistuneista kartsoista ikinä. Jos mä tulin tosi hyvin sen kiinni, niin oikeasti melkein niin hyvin kuin voi tulla, mutta kyllä se impakti oli silti aika kova, että melkein meni ilmat pihalle ja vähän tuntui, että sä kasseisi tälle. Ei nyt mitenkään ylitse pääsemättömästä, vähän kuitenkin. Et täytyy kyllä sanoa, että jos ollaan rehellisiä, niin en välttämättä uskalla kyllä tehdä enää ikinä korkeammalta. Kyllä toi aika maksimi ehkä mulle tai kaksi. Iso kiitos koko tiimille, ketä oli eilen messissä. Ja shoutout totta kai Vihtorille, Hölmöille, Martille, Epel. Painettiin yhdessä kaikki jaettu Suomen ennätys 25 metriä. Ihan hullua porukkaa, ei voi muut sanoa. Tää oli ihan täydellinen lopetus tälle kesälle. Nyt valitettavasti tulee syksy ja mä en tiedä, mitä mä tuun nyt tekemään. Kommentoi, mitä mun pitäisi alkaa tekemään nyt, kun tulee syksy. Muistakaa seuraa Instagramissa Arttu Laitinen, äätkää Snapissa @Araterno. Ja kommentoi Araterno, jos oot kattonut videon loppuun asti. Kyllä te tiedätte, miten tää homma menee. Mä oon aika sanaton. Eilen jotain niin sairasta meininki, niin no words, mut nähdään ensi videon parissa, se on moro.